soittaa Almalle. Alma. Haloo. Alma. Alma, apua. Hallota, Alma puhelimessa. Mitäpä Railille kuuluu? Et olekaan soittanut muutamaan päivään. Aivan kauheita on taas sattunut. Aivan hirveetä. No, mitä nyt? Kerrohan, niin katsotaan voiko minä jotenkin auttaa. No ensinnäkin minä koitin tehdä itselle uutta permanenttia. Siitä tuli aivan kauhea. Se ei mahdu edes paskeriin tämä minun pää. Oi Raili. Älä naura. Oi Raili. Kyllä sinun pitää hakea ammattiapua. No totta kai minä tilaan kampaajalle ajan. Enhän minä tämän näköisenä voi kulkea julkisella paikalla. Vaikka tänään oli kyllä ihan pakko. Ai niinkö? Ootapa vähän. Oota Raili vähän, mä panen nuo kuulokkeet päähän. Oota vähän Raili. Kuuluuko? Kuuluuko? Kuuntelen. Tätä piti näin läpätä. Nyt kuuluu. Hyvä. No niin, kuka sinut pakotti? Minulla on tuo sukulaistytön koira hoidossa. Sen kanssa oli pakko mennä ulos. Mutta et kyllä ikinä arvaa mitä järkyttävää siellä sitten näkyy. No en kyllä arvaa. Kerroppa. Siellä oli jos minkälaista kulkijaa liikenteessä. Hyvänen aika. Aivan pimeätä porukkaa. Ai jaa, olisiko se sirkus tullut kaupunkiin? Niin, sitä minäkin mietin. Voisiko olla? Ei ne ole tähän aikaan Kemissä. Niin saattoi kyllä olla, että ne on karannut jostakin. Oli hirveä äänekästä porukkaa ja ihan omituisia. Voi Raili Riepu, pelottaako sinua? Alma, Raili ei pelkää mitään, mutta oli sen verran outoa menoa, että meinasin kyllä soittaa poliisille. Niin arvaappa mitä. Ai että ihan poliisiasia. Ihan tosi. No kuvittele, siellä oli jo poliisi paikalla. Siellä riehumassa ja roikkumassa niiden kanssa. Oho. Missä se tämmönen porukka kortteeraa? No tuolla meripuistossa. Siinä Rantaniemen talon edustalla olivat. Ja sitten niin oli sellainen hauska ajopelikin ja sillä sitten kurvailivat siitä pihalta edes takaisin. Hirveetä vauhtia. Minä Raili tiedän ketä ne on. Ne on ne Kivalon-opiston kesäteatterin porukka. Siellä on ollut ne reenaamassa näytelmää. Ai se on sitä porukkaa. Mummoni on pankkirosvo. Se on se esityksen nimi ja ensi-ilta on sunnuntaina. Joo, että mummoni on pankkirosvo. Olen minä siitä kyllä kuullut. Tämähän selittää ihan kaiken.
Joo, se on semmoinen tosi iloinen esitys. Se sopii lapsille ja aikuiselle ja mummoille, koko perheelle. No jos siitä rievun määrästä voi yhtään päätellä, niin tulee kyllä kiva esitys. Oli kyllä niin hauskaa niillä. Niin. Tässä setelissä on, että lipun myynti avoinna tuntia ennen ovelta, mutta mielellään tietenkin ennakkomyynti Sataman Krouvista ja Pombuksesta. Onko sä, Raili, jo hankkinut lipun? Juu, kyllä, kyllä. Lippu löytyy jo. Kai. Joo, minun pitäisi ostaa uusi leninki sinne, kun lähdetään katsomaan sitä esitystä. Juu, kyllä. Samoin ajattelen pitäisi ostaa, mutta pitäisikö meidän lähteä käymään mekkokaupoilla ja voitaisiin sitten samalla ostaa Railille uusi lippu, kun näyttää olevan hyvässä tallessa. Noniin, mennään Pombukseen. Sieltä saa molemmat saa lippuja ja mekkoja. Aha, no eikös me voitais käydä niissä molemmissa? No, entäs se sinun pää? Voitko sinä lähteä ulos? Ai niin. Mutta tiedätkö, Alma, mitä? Elämä on liian lyhyt murehtimiseen. Ei se haittaa. Mennään silti. Voi tokkiinsa, mennään ja pidetään tosi hauskaa. Juu, nähdään kylillä. Heippa! Kaikkea se Railikin. Punainen luuri. Hyvänen aikaa. Ja minä et vaan säikyttäisi siellä ketään. No ei se auta. Näillä mennään.